Hiljaisuustempaus. Vai juoksutempaus? No, minä osallistun. Minäkin. Paljonko juokset? Lenkki alkaa ystäväpuistosta ja juoksemme kaupungin ympäri aina kaupungin talolle asti. Minä aion voittaa! Olen kaikista paras juoksija! Tämä ei ole kisailua, vaan hyvän tekeväisyyttä. Voittajat ovat he, joille me keräämme rahaa. Mennään pyytämään lisää nimikirjoituksia. Mikä ei ole kisailua? Nimareita mihin? He järjestävät hyväntekeväisyystempauksen. Juoksemista. Oi juku! Juoksutempaus! Vau, vau! Olen osallistunut sellaiseen. Tai siis no en ole, mutta se oli vain juoksukisaa. Tai no oikeastaan se oli enemmänkin loikkimista, koska legenguruja. Mikset sinäkin järjestäisi jotain tempausta? Voisin kyllä. Tuohan on loistava idea. Juu, hyvä ehdotus. Mutta mitähän sitä sitten juoksutempaus on nyt sitten jo varattu? Voisinko minä järjestää semmoisen hyppelyyte? No, miten olisi? Hiljaisuustempaus. Niin, en usko, että pystyt olemaan hiljaa. Totta kai pystyn. Kiinni veti. Onpas hyväntekeväisyystempaukset suosittuja. Oi, tiedän sen kyllä. Tätä menoa minä olen puilla paljailla palkkapäivään asti. Joten, Katri, maksan sinulle, jos pystyt olemaan hiljaa tämän koko päivän. Selvä homma, pystyn siihen. Te kaikki pidätte minua papupatana, vaikka en ole yhtään sellainen. En saisi postejakaan jaettua, jos höpöttäisin koko ajan. Hän ei onnistu. No ei! Katriko päivän hiljaa? Ehkä hän onnistuukin siinä. Jep. Elikkä yksi juoksukierros koko ystävien kylän ympäri kaupungintalolle asti. Selvä. Niin! Minä aion voittaa! Olen koko kaupungin nopein! Ei, vaan koko maan! Eikö maailman! Jere, tämä ei ole kisa! Ai, ei. Okei! Okay. Paikoillanne. Valmiit. Hep! Hyvä, antaa mennä. Saatte juosta rauhassa, sillä suljimme autotiet. Jatkakaa vain. Hyvä. Oletko jo aloittanut hiljaisuustempauksesi? Me saamme enemmän rahaa, koska olen paras tempauksissa. Jere! Oletko kunnossa? En. Meidän olisi parasta hakea Tiina ja Niko. Ei, menkää. Jättäkää minut. Pärjään kyllä. Mutta Jere, sinun sattuu. Juoskaa. Hyvän tekeväisyyden ja minun takia. Niinkö, Katri? Sinäkö heidät haet? Kai se järjestyy kyllä. Onko joku loukannut nilkkansa? Jere! Menoksi! Olet pärjännyt loistavasti, tuppisuuna. Ei käynyt pahasti. Kävipäs, se on mennyttä. Se on vain venähtänyt. Nouse, koita kävellä. Ei onnistu. En voi juosta maaliin asti. Voi olla, että pystyn juoksemaan enää koskaan. Ikinä. Oi Jere, olet kunnossa tuota pikaa. Minä lupaan sen. Mutta entäs meidän juoksutempauksemme? Ai, terve Katri. Kiitoksia. Olet todella hiljainen tänään. Ai niin, tietty. Nyt muistankin hiljaisuustempauksesi. No, onnea matkaan vain. Varmaankin taas pilasoittaja. Moiset ovat alkaneet riivata. Oh, onpa otsaa.
Puhelimesi soi taas. Varmaan se filasoittaja taas. Kalle tässä. Haloo? Haloo? Hei, ei minulla ole aikaa tähän. Parasta kiirehtiä. Martti, Mia ja Jere saavuttavat maalin kohta ja haluan olla silloin paikalla. Oi, niin. Se meidän on pakko nähdä. Mitä koetat sanoa? Hei, minä tiedän. Se on arvoitus. Se on iso. Tosi iso. Iso kaappi. Onko se elokuva? Kirja? Montako sanaa? Kaksiko? Enemmänkö? Päättäisit jo, Katri. Tulta! Ei se kyllä näyttänyt yhtään tulelta. Luulin, että koitat... Ei! Tulta! Tulipalo! Savutuproa savupiipusta, eikä tiedä, onko sisällä ketään, koska kukaan ei avannut ovea ja juoksin tänne saakka kertomaan tämän teille! Tulta! Tulta! Ja nyt mokasin hiljaisuustempaukseni! Tulipalo! Niin! Nyt menoksi! Tänne päin! Tuossa! Oi. Kiitos, Katri. Olet oikea enkeli. Hyvä, Elli. Hienoa, Tomi. Hienosti tehty. Joo, mutta ilman Katrin apua. Oi, minne hän katosi? Sieltä he tulevat. Hyvä. Hienoa. Hienosti juostu. Täydellistä. Hetkinen, missä Jere on? Hän nyrjäytti nilkkansa. Katri meni hakemaan Annin ja asia on varmasti hoidossa. Ei vain sillä tavalla kuin kuvittelimme. Kyllä. Eläköön minä! Juoksin maaliin asti. Et. Niko ja Tiina juoksivat puolestasi. Tiesin hänet, et pysty olemaan tuppisuuna koko päivää. En. Ja minä kun pärjäsin niin mainiosti. Nyt kohteeni ei saakaan sitä, mitä lupasin. Pärjäsit paremmin kuin hyvin, Katri. Hirvittäviä asioita olisi tapahtunut ilman Katrin apua. Niin olisi. Kiitos, Katri. Harmi vain, kun tempauksesi meni mönkään. Jos hän olisi pysynyt hiljaa, tulipalo olisi voinut levitä muualle. Niin juuri. Kuulkaas, ystävät, voisimme silti antaa Katrille sponsorointirahat. Oi. Sitten kaikki olisivat tyytyväisiä. Joo. No, hei, Aku, älä ole ilonpilaaja. Tosi hienosti tehty. Purotaan Katrille! Hip hip! Hurraa! Kiitos! Kiitos kaikille! Haluaisin lausua kaikille Ystävien kylän asukkaille muutaman sanan kiitokseksi tästä kunniasta. Tietysti. Mutta jos haluat oikeasti ansaita sponsorirahasi, niin ehkä sinun pitäisi vielä jatkaa hiljaisuustempausta. Hei, tuohan on mainio idea. Sillä tavalla olen ansainnut rahat rehellisesti. Kiitos vielä kerran, kun kerroit tulipalosta. Ja... Kylän teemapäivät. Saammeko jo lähteä teemapäiville? Vasta sitten, kun tarjottavat ovat valmiina. Tänä aamuna on paljon hommia. Iso kasa suklaamuffinseja ja toffee-omenoita. Voi ei! Teemapäivä on ainoa päivä vuodessa, kun saamme olla hälytysajoneuvojen kyydissä. Pete poliisiauton, Paavo paloauton ja Anni ambulanssin. Ole kiltti. Okei. Saatte mennä heti, kun olette tehneet toffee-omenat valmiiksi. Selvä. Lisää vettä, Elli. Pian olet puhdas ja kiiltävä, Paavo. Silmi meni saippua. Suljepa sitten silmäsi. Noniin, olet valmis. Ovatkohan Pete ja Anni yhtä puhtaita ja kiiltäviä kuin minä? Ei takuulla.
Olet aivan varmasti kiiltävin kaikista ystävien kylän ajoneuvoista. Kiitos, kun hoiditte Timoa tänään. Emme olisi saaneet Peteä pestyä, jos Timo olisi ollut jaloissa. Olepa hyvä, pikkuinen. Se haluaa lisää, Terhikki. Nyt riittää, Timo. Tiedän, että tykkäät suklaamuffinseista yli kaiken, mutta suklaa ei sovi koiralle. Tulepas, poika. Mennään etsimään Pete ja Kimi. Nähdään taas. Nähdään myöhemmin. Hyvältä näyttää. Melkein sokeudun katsoessani Annin kiiltävää runkoa. Voisit kyllä auttaakin, Niko. Pärjäät näin mä yksinkin. Laiskimus. Haluat, että Tiina tekee kaiken työn. Shh, Anni! Hei, Pete. Olemme ensimmäisiä. Nytpä näimme, miten väärässä Paavo ja Anni ovat. He kehuvat olevansa minua nopeampia, mutta nyt me voitimme. Sitä, Pete? En minä näe. Minne se on voinut mennä? Soitan Kallelle. Ota rauhallisesti. Me etsimme Timon. Hei, Rami! Niin, Kalle? Yritä tähyillä sieltä Timoa. Se on karku teillä ja Terhikki on todella huolissaan. Selvä homma. Sanon saman tien Kiallekin. Hyvä idea, Rami. Minkä takia Timo karkasi juuri teemapäivänä? En tiedä. Se jää paitsi kaikesta huvista. Tämä on viimeinen omena. Ajattelin, että olisitte vieneet omenat, mutta Toffe on vielä tahmeaa. Niiden jäätymisessä kestää. Voithan tuoda Toffe-omenat samalla kun tuot suklaamuffiinit. Okei, menkää jo. Jee! Kiitos, äiti! Moikka, isä! Hei, Kalle! Tuo kuulostaa Annilta. Moi vaan! Kimi soitti minulle äsken. Timo on kadonnut. Mitä? Se on tainnut karata! Hupsu koira! Hän jää paitsi kaikesta huvista. Pian! Tule tänne! Katsopa tätä! Tulkaa teemapäiville! Tulemme aivan pian! Otan vain Toffee-omenat. Hei, Pete! Saammeko kyydin? Mikä hätänä, Terhikki? Timo katosi. Tässä tulee koko kylän paras poliisi. Huhuu! Pete poliisiauto on kyllä nopea, mutta minä olen nopeampi. Minä haistan savua. Ja palomiesten hommia. Mutta hehän ovat kaikki viettämässä teemapäivää tänään. No sittenhän tämä on Ystävien kylän urheiman poliisin hommia.
Hienoa! Mikä tuo ääni on? Enpä tiedä. En kuule yhtään mitään, kun sireeni uiluttaa täysillä. Muffinsseja. Ne eivät palaneet. Minä pelastin ne. Ja vielä yhden kerran, kaverit. Kiitos kyydistä, Elli. Emmähän liiskaa sinua. Ai, tekö liiskaisitte minut mahdotonta? Hei, Mia! Tuolla on äiti ja isä! Timo! Älä liiku, Timo! Päin putoat! Okei, lasken teidät alemmas. Pitäkää kiinni. Löysimme Timon! Se ei pääse puusta alas! Pysykää rauhallisena. Elli tietää tarkalleen, mitä pitää tehdä. Vielä ylemmäs. Vähän vasemmalle. Ei hätää, Timo. Sain sinut sieltä alas tuossa tuokiossa. Oi, Timo! Olet turvassa! Äiti, missä suklaamuffinit ovat? Annetaan sellainen Timolle. Se on ansainnut herkkua seikkailunsa päätteeksi. Jätin muffinsit uuniin. Ne ovat varmaan jo aivan koppuroita. Jos uuni on ollut koko päivän päällä, niin kahvila voi olla tulessa. Tietä! Katsokaas, mitä pelastin! Suklaamuffinssit! Kiitos, Aku. Olet sankarimme. Mitä tekisittekään ilman minua? Ja niin rauha laskeutui taas ystävien kylään. Saaren vangit. Varovasti, Martti. Oh, kiitos, iskä. Pitäkää hän hauskaa. Kyllä vain. Hei, hei. Hei, hei, äiti. Hei, Peppi. Älä taas. Lapio. Jep. Sorkaraudat, kahdet. Jep, jep. Oh. Hiekka ämpäri. Pallotteletko kanssani, Elli? En ehdi nyt. Täytyy auttaa Tomia. Hiekka ämpäri. Anteeksi. Jep. Kyltti. Jere, Ellillä on kiire. Missä ystäväsi ovat? He lähtivät veneilemään isänsä kanssa. No, ehkäpä Elli voisi leikkiä kanssasi töiden jälkeen. Mutta ei nyt. Käykö? Joo. Mitä? Onpa jännää mennä aarresaarelle. Onkohan siellä oikeasti aarre? No, piknikkorisa ainakin on. Hei, äiti! Ai joo, hyvin. Tosi hyvin, joo. Nähdään. Moi! Näettekö Poukaman? Rantaudumme siellä. Oh, en ehdi leikkiä kauaa. Minun pitäisi tehdä töitäkin. Ei se mitään. Hyppää, kun annan luvan. Jep, jep, pomo. Valmiina.
Solmi köysi oksaan. Joo, olen solmumestari. Hei, katso! Merirosvojen aarrekartta! Aar, näytä minullekin kuomaseni. Wow. X meinaa aarretta. Etsitään luolasta. Oikea kohta on tässä. Kaivetaan aarre ylös. Martti! Oh. Mia, äkkiä! Mitä tapahtui? Voi ei! Sanoit olevasi solmumestari. Anteeksi, en taidakaan olla. Ei tämä ole sinun vikasi, minun olisi pitänyt tarkistaa se. No mutta onneksi meillä on kännykkä. Voi ei, missä se on? Laitoin sen reppuun. Annoin sen sinulle takaisin, kun äiti soitti. Kännykkä on tainnut pudota. Missähän se on? Kännykkä ei näy rannalla. Ehkä pudotit sen jonnekin rannalle. Ehkä se jäi veneeseen. Eli ei kännykkää. Mitäs nyt? Anteeksi, Jere, mutta minun pitää lähteä töihin. Hyvä on. Kiitos, Aku. Oi. Hei, Kia. Aku, sinulla on väärä kypärä. Tiedän sen. Jere otti vahingossa minun kypäräni. Hihkaise, jos näet häntä jossain, niin voin käydä hakemassa omani. Pidän silmät auki. Rami! Olen sinut. Rami, tarvitsen apuasi. Meidän pitää löytää Jere, jolla on Akun kypärä päässään. Ai, Aku pörräilee ihan tässä lähellä. Oletko varma siitä? Tunnistan hänet kypärästä. Akun kypärä. Ei, se on Jere. Häntä me juuri etsimmekin. Oi, hyvä. No, sitten löysin hänet. No, missä hän on? Hän on hän katosi. Noin, se on valmis. Menehän. Hei, täältä näkyy rannalle saakka ja jopa kaupungille. Näetkö Kiaa? Näen. Alahan heiluttaa. Joo. Aku, näimme Jeren äsken kaupungin talolla, mutta hän katosi taas. Selvä. Jatkan etsimistä. Kerro, jos näet hänet jossain. Menoksi, Sami. Ei tuota sireeniä. Miksei Kia näe minua? Ehkä hän hoitelee hätätilannetta. Mutta mehän olemme hädässä. Voi, näen hänet. Jere on tuolla. Näetkö siis oikeasti Jeren vai jonkun, jolla on Jeren kypärä päässään? Ai, näen jonkun, jolla on Jeren kypärä. Se on sitten Aku. Onko? Ai, joo on. Jep, Akuhan se. Joten tuo toinen on sitten pakosti Jere. Aku, Jere on kahvilan kohdalla ja hän suuntaa kohti jokea. Kiitos, Rami. Oi, minäkin näen hänet. Hän ylittää juuri sillan. Täälläpä se 2, 3, 4 puolustajaa ja sitten tykittää! Jere, sinulla on minun kypäräni. Palloni jäi jumiin. Tuo on Ellin heiniä. Soitan hänelle heti, mutta annathan kypäräni takaisin. Ai, anteeksi, Aku. Hurraa! Aku sai kypäränsä takaisin. Hienoa, Rami. Kiitos. Hei, Kia, käännypä ympäri. Vilkuttaako joku tuolta saarelta tänne päin? Joo, siltä vaikuttaisi. Jotain taitaa tapahtua. Se taitaa olla Paavo. Joo, hän ylittää juuri siltaa. Hei Paavo, hei Elli. Olepa hyvä. Kiitos. Tomi, joku taitaa heilutella lippua tuolla saarella. Onkohan joku pulassa? Hmm,
He eivät vastaa. Toivottavasti he ovat kunnossa. Joku heiluttaa lippua saarella, Terhikki. Se saattaa olla hätäkutsu. Selvä. Menemme vilkaisemaan. Tule laiturille, Aku. Tarvitsemme Pepin apua. Selvä. Nähdään pian. Tykö, tykö. Nähdään. Katso, Terhikki. Voi ei. Häh? Joku on jättänyt kännykkäänsä veneeseen. Martti ja Mia ovat retkellä isänsä kanssa. Vene on heidän. Mutta missä he ovat? Tuolla! Olemme täällä! Huhu, tänne päin! Täällä! Olen tosi huolissani. Kännykkä hälyttää, mutta kukaan ei vastaa. He ovat varmasti kunnossa. Terhikki Petelle. Löysimme heidät ja kaikki ovat kunnossa. Kiitos, Terhikki. Siinäs kuulit, olin oikeassa. Voi, luojan kiitos. Oi! Kiitos, kun tulitte pelastamaan meidät. Tulevaisuudessa pidän kännykästäni parempaa huolta. Eli sinä olit siellä saarella? Joo, näitkö kun vilkutin? Kyllä, mutta Rami näki ensin. Kiitos joka tapauksessa. Ai hyvä, palasitte. Vihdoinkin saa leikkiseuraa. Mitä? Mitä leikki?